Tervetuloa Elixia Night Club-tunnille. Meillä on tämmöinen mahtava uusi kiertuetunti, missä me päästään vähän pikkujoulumeininkeihin. Nyt valitse oma lempikaupunki, lempiyökerho ja sit viet sun kropan mahottoman villeihin bileisiin. Elixia Night Club on house-tanssivaikutteinen tunti, eli house-tanssi periaatteessa voi lukea katutanssigenreihin. Yksinkertainen, hauska, vähän tämmöinen pikkujoulutunnelmainen tanssitunti. Hei, loistava kappale, alkulämmittely, lähde vaan hytkymään omalla tyylillä. Nyt sä oot siellä yökerhossa, jokainen tanssii tyylillään, kaikki näyttää ihan älyttömän hyvältä. Oot enää ehkä maailman kaunein böönä tässä kaupungissa. Hei, oikea astuu, vasen näpäyttää sivulle rento. Jatketaan näitä, mä olen sun peilikuva. Se ydin siinä tunnilla on se, että jokainen tanssii, kuten itse tanssisi yökerhossa esimerkiksi. Eli se yksilöllisyys on siellä fokuksena ja hauskanpito. Sisääntulo ravintolaa, kävele, ava. Ja sit työnnä kaikki, ketä et halua lähelles pois. Peruuta, neljätaa, vähän kiusaat. Ja sit kun oot kiusannut, työnnä pois. Pois. Neljä eteen. Mä oon sun peilikuva. Aattele, kun näyttäisit täältä härkyyn. Kaikki ohjaajavalinnoista lähtien perustuu siihen, että siellä tunnilla on hauskaa. Haippa sieltä musiikista rytmi, omaa jorailua, oma tyyli. Ja nyt muista, sä et voi tehdä väärin. Sun tyyli on paras tyyli. Sä oot paras tänään. Eik niin? Joo. Ja neljä. Ja kolme. Kaksi. Eikä lähdetä sätkimään. Oikea jalka eteen ristiin. Risti auki. Taakse risti auki. Hei, tää näyttää sen verran hyvältä tempo. Yhka, kohja, ne. Potku, potku, pade, pure. Nopee varvas. Jorataan kerran omat. Oma. Hei, välillä voi käyttää alempana, jos sä tiedät jotain upeita liikkeitä. Hei, miettikää, mitä te teette siellä yökerhossa. Tää on nightclub. Että siellä vedät tälleinä, ei kukaan huomaa sua. Vaan nyt vielä pari kassia, sit mennään viimeisen kerran. Ja unelmien tanssipari jora sen kanssa väliin. Kohta mennään uudestaan. Ja onko se tumma, onko se vaalea, onko se pitkä. Kaikkea löytyy. Ja valmistaudu nel. Kol, kaikki alusta, go, hei! Go, go, nyt, hei! Ja hei, nyt täysiä! Näytä, mistä sut on tehty! Jaa! Wow, nyt oli hyvä hyppy! Saa tehdä sooloja, aina mennä vaan, ei haittaa! Ja kaikki tulee lähelle toisiaan. Ootteko valmiina? Lopetus. Mikä on sun mieletön loppuasento? Se on nel. Ja kol. Ja ka. Ja asento. Jee! Hei, nää oli elämäni hurjimmat bileet.